No niin, terve kaikille rakkaille katsojille. Meillä on oma servona. Päästään kuvailemaan tämmöistä hienoa Let's Playta. Kyllä. Täällä vähän puhuta. Ja mahtava Let's Play onkin. Älä vaan. Joku heti possuja, hirveät määrät ja kanaa ja kaikkea. Kanoja. No niin, se oli sun. Siinä oli meidän intro-biisi. Kyllä. No niin, mihin me sitten tehdään meidän talo? Dunnujina. FPS 61. Mä toivon, että mun FPS on 30. 13. No ihan turhaa mastautta koneet, kun mulla on nytkin FPS 60. Ihan tarpeeksi hyvä. Niin, jos sit pelaa muuta kuin moi. Ajattelin pelata muuta. Joo, mulla on stacki plankkeja. Yeah! Mitä sä nyt teet? Hakkaat kiveä. Hakkaat kivestä, okei. Okay. Just sitä. Mä tein itselläni puisen aksen. Voi... No. En oo. En oo. Millä perusteella? Ihan vaan tälleen ylipäätänsä. True retardi. Aha. Mitä? Mä suutuin. Rakenkuit. Se on kato lääketieteellisesti todistettu, että kaikki ihmiset on retardeja. Ei. Aha. Kuka sitten ei oo? En mä ainakaan. Auttaako se edes puuaksa? Siis mä en oo koskaan tehnyt varmaan puuakseen Minecraftista. Auttaako se oikeesti jotain mukaan? Niin kuin... Auttaa. Niin se hakkaa sille 1 millisekunnin nopeammin. Aika paljonkin nopeammin. Jaa. Mut ei se tee musta retardia. Aijaa. Ja mulla on 2 stackia 15 plankkeja. Jää! Yeah! No, mä hakkaan täällä kivää. Onnitteluni. Ja sit jos sä haluut kunnon aksen, niin sä voit... Mä voin heittää sulle. No en mä halu. Heitä mulle vaan 3 puuta. Siis kiveä. Kives. Sulla mennään kiveksi vaan mielessä. Mikä... Entä nyt 3 puuta? Siis kiveä. Oliks se? Oli. Miten uunin ja... Mä päästäinkin hakuun. Tehdään heti talo. Tehdäänkö se? Koska talot on voi. Tehdään tähän ranta. Rantti ranta. Ehdottomasti. Sitten tehdään farmi nopea kanssa. Ehdottomasti. Paitsi että tossa on niin paljon bossia, että me ei tarvita ruokaa. Niin, mut sit kato, ei mä noin loppuelämään pärjätä. Miksei? Paitsi jos me tehdään bossufarmi. Niin sitä mä just sanoin, että tehdään bossufarmi. Tätä... Ei, sä sanon, että tehdään farmi. No niin, no se on. Bossufarmi on farmi. No mut en mä voida tietää mitä farmi sä tarvitset. No lol. No. Ei se on lol. Olo. Ei oo. Löytyyks koali? Ei yhtäkään. Koska mä en viittis tulla sinne alas mun kuvaan, jos se on pimeetä. Sitten se... No, mistä mä sen valoa saan? No. Mulla on kyllä gloves tonne. Aija. Häkkä. Siis se ei koalin koalia. Tää servo on kyllä ihan pympistä. No loo. Pympistä. Mä teen täällä charcoa. Mä nyt rupee hulluks. Rupee.
no ei tarvitse. No ei tää loppuun vielä. No ei tarvitse rupea, koska mä oon jo. Ouu. No servattu porukka. Servasit itses. Niin. No niin, hyvä servattu. Niin itses. Mis olikaan? No mä kaivan bedrockia asti. Noin. Voi tuo sateen pois, koska... Mä löysin jo goldiakin. Oikeesti? No joo, mä vaan pieksen alaspäin. Lop. Mä oon kohta bedrockis, nyt tuli ironiakin jo. Teipähän mitään, millä sulattaa sitä. Mulla on charcoal. Taas goldia, what the f... Mä oon niinku löytänyt aika paljon goldia, 2 eri rypästä. No. Mä löysin mitä koalia. Ja ironia 10. Koska olen niin paras. En tiedä montaks koalia tässä. Mulla on 16 torssia. Mulla meni hakku, voi! Mä tuon. Et sä nyt mitään tuu. Anna hakku. Tossa jo goldia, pei. Lol. Täällä on. Tiedä muistaakseni. Kuole. Joo. Kuoli joo. Ja kuole. No, mulla on sitä jo. Mulla on ironia jo. Kolmetoista. Aha, me hakataan samoja kooleja. Ei. On kooleja. Vaikka en tiedä mikä se. Se kuulisi... Jei. Nyt yhtäkkiä tuli mieli... Tai alko tehdä mieli pelaa tekkit. Jostain syystä. No hyvin. Se tuli vaan koolista. Jännä. Fiilis, että pakko päästä pelaa tekkit. Sit se on, jos mä menisin pelaa tekkistä, niin sit se olis sillä joo jossain niin ihan syy. Tekkit on loppujen lopuksi aika kakka. No, mulla on kohti jo... Nyt, jos munkin pääs diamondia sen kyllä. Sillä ei. Redstone on loppu. No tossa... Ei voida hakkaa sinne. Mä katon mitä täällä. Mennäänkö tekee talojen aidon tavarat? Joo, vois. Mulla on 2,5 stäkkiä muutenkin kopleja. Ja mä menen hakkaan pihviä itselleni. Joo. Musta sit jättää vähän sinne pihveä. Musta jättää sit niitä pihveä, että saadaan se farmi. Pihvei? Possuja. Niin. Ja kanoi kanssa, missä saa jotain. Yeah. No, no. Mä oon nyt täällä. Täällä on, jos täällä on kyllä lehmiäkin. No, no lehmi, vielä avsua. Lehmi tarvitsee, koska me tarvitaan lehmiä nykyään siihen. Enchantment. No, no mä en sitten pieksä yhtäkään lehmää, koska mä näen vaan 3. Joo. Ja sitten vielä miekkakin. Nyt mä näen 4 lehmää, mutta en mä silti jaksa piestä niitä, koska no sieltä ei jää. Mutta se on kivasti tää autobakku, tai se ei. Auto se ei oli. Jei. Nyt kuolee bossiin. Jos mä näen kyllä 5 lehmää, mutta ei se mitään. Ja kananmunan sain, siitä voi padoodlata. Oho, ei jäänyt yhtäkään possua. Paitsi, että ainakin 4 ja ne riittää ihan helposti. No, mulla on 7 piikkiä. Kaikki muut elukat on. Niin, mihin me tehdään koti tähänkö? Joo. Paitsi me tossa sukargeini kiusti äänestä. Just se, 100.
Mä hakkasin ne ja laitan lisäkasvua. Nyt tulee yö. Voitais tehdä nyt väliaikainen tänne maan alla. Ei tarvi, koska mä oon niin baavassa. Koska isän hyvies. Just se. Ootko pelannu Esan ES-peliä? Se on parempi kuin Sakarin villapaitapeli. Niin laitaksä ne ruuat kokkaa tohon sitten Ironin kaikille? Mä teen. Joo, mä en pysty enää sprintata, koska näillä. Mäkään. Laitan tohon toisen uunin, niin voi laittaa sen. Sade, ota pois. Joo. Siis... Näin. Olen tosiaan nyt silleen, että sitä ei tule pitkä aika. Hyvä. Aika häki. Se pystyy laittamaan silleen, että sitä ei tule niin kuin moneen kymmeneen tuntia silleen peliajaksi. He tuu laittaa sitä ruokaa tänne. Koska... Miksi? No ei sit meille molemmille riitä. No ihan sama. Mulla on vaan 7. No 7 pihviä riittää hyvin. Mihin tehdään meidän eläinfarmi? Tähän johonkin. Skellu. Lähellä. Sitten tulee kattaa. It will rape me. Ikävä. No. Itse kuitenkaan ihan siihen talon viereen, koska tiedät varmaan miltä se... Äänet. Se on niin ihanaa, kun... Ei, mut silleen lähelle. Oli. Tehdään tonne No ei, koska vesi. Tehdään sit tähän joku semmonen siisti parvake. Tai terassi tai semmonen. No niin, tehdäänkin. Mut ei vielä lehi, koska talo eikä. No me hakkaan puuta lisää. Jos ne... Tessi. Mun tee niin paljon. Tippu. Vai enää puolitoistakki. Läin. Oi. Zombi. Tää on kiva, kun ei oo ruokaa ja zombeja. Ja creeperi ilman sprinttiä. On yhtäkin kuolema. Jälkeen. En ihan. Oo, tässä on... Yks tarvi enemmän. Mulla on ihan niin nälki. Siis... Nyt jos toi räjähtää, niin mä kuolen. Ei. Se räjähti, ei mun vieressä. Onneksi. Länkiäinen. Itse asiassa ne riitti tähän kerrokseen jopa. Tääks me tästä en karkune? Joo. Toi hyvä. Äläkä syö sitten kaikkia ruokia. Niin. Mutta lehmä tuli meidän taloon. Au. Noin loppupuu. En saa tehtyä chestiäkään. Jos voit siirrä nää uunit ja se crafting table sinne taloon sisään. Joo, me vaan söin täyteen 2 pihvillä. Mä sulle riitti 2 pihviä. No joo, mulla oli 1 vielä, 2 vielä jäljellä noita. Tarkkuun 3. Mä oon niin näyttänyt sun. Mulla on 2,5 helttiä jäljellä muuta. Sillä on ihan baiterää. No. Mä sain ekan Leatherinkin meille. Pieksin se, joka tuli meidän talo. Oh. Koska meidän talomme ei saa tulla. Niin, melkein tapoin. Mä sain Applea. Joo. Kuka täällä vielä? Kuulta. Ehkä jos on täällä. Mä teen meille arku. Arku. Tai larken itse asiassa. Joo. Puolikas heltti, koska creeper. GG.
pytsimässä aikein, että kun mä vaan katsoin ylöspäin ja hakkasin puuta. En edes säikähtänyt. Mut se soittaa. Mä otan pausen.